Hyvää perjantaita kaikille! Mä en viittinyt aamulla alkaa tekemään videota, koska mä tiesin, että mun tämän päivän työpäivä tulee olemaan lyhyt, että mä en tehdä sen tälleen duunin jälkeen. Mä oon just syönyt. Kattelin tossa Seventies Showta samalla, kun mä söin TV5:lta, ja nyt tossa pyörii Kellarin kunkku. Loistavia sarjoja, vaikka ne on tullut molemmat kyllä katsottua kerran ympäri, mutta niitä on mukava aina silloin tällöin kurkkia noita irtojaksoja. Ne on hyviä. Mä tykkään aika paljon noista jenkkisitkomeista, varsinkin Seinfeldistä. Se on ollut oikeastaan niin kuin mun suosikki aina, tai niin kauan kuin sitä on tullut. Ja se oli hienoa, että silloin ala-asteaikoina meillä on ollut Filmnetti, tää, mikä muuttui Kanal Plussaksi sitten jossain vaiheessa. Niin meillä on ollut se niin pitkään, silloin kun asuin tuolla vanhempien luona vielä, silloin muksuna. Niin mä en edes muista kauan meillä on ollut Filmnetti. Ja se oli siihen aikaan hienoa, koska ainut keino, miten sä pystyt nähdä uusia leffoja, oli just se, että sä menit katsomaan leffateatteriin, tai sitten sä vuokrailit niitä, ja se vuokraaminen oli totta kai kallista, niin se oli kyllä niin helvetin huikeeta, kun oli Filmnetti, niin sieltä näki kaikki tuoreet leffat, ja kun ei pystynyt vaan internetistä lataa, mikä on sinällään niinku, mun mielestä internet, se on helpottanut hirveästi meidän elämää, se on myös mahdollistanut tän, että kuka tahansa voi tehdä mitä tahansa sisältöä muille ihmisille katsottavaksi, niin kuin mäkin tein nyt, ja se on hyvä asia. Mutta sitten taas toisaalta monet hyvät asiat, mitä itse olen kokenut silloin joskus nuorempana, niin niitä ei enää nykylapset tule kokemaan. Just niin kuin elokuvien kanssa, että tänään on tullut jenkkeihin leffateatteriin leffa, niin siitä saattaa löytyä jo screenereitä, DVD-screenereitä, mitkä on just näille niinku, toimittajille jaettuja levyjä, ja niitä rippaillaan nettiin. Ja sä voit niinku katsoa ensiltä leffa sun omalta sohvalta, sun omalta telkkarista. Ja se oli jotenkin huikeeta siihen aikaan, kun oli itse muksu, kun ei päässyt tietenkään kattelemaan leffoja kovin usein leffateatteriin, koska se oli jotenkin niin kallista ja mitä lie. Se oli ihanaa 90-luvun lama-aikaa. Niin se oli tapa saada elokuvia sille tosi näppärästi. Niitä sitten nauhoiteltiin ja kasettiin lainailtiin kavereille. Ja jos jollain kaverilla saattoi olla niin 2 VHS, niin se pystyi kopsaa siihen toiseen. Aina laitettu huonon, mutta me ei välitetty. Vaikka saattoi olla joskus joku leffa, mikä oli niinku kopiosta kopio tai vielä kopion kopiosta kopio, niin se oli törkeä se kuvalaatus, nauha hyppi ja siinä oli semmosia röpelöitä ja äänet meni vähän sille brrrr. Mut me ei välitetty. Toinen asia oli, että kun sai vaikka joku bändi julkaisi levyn, niin näki, kun esimerkiksi Offspring oli vitun kova sana silloin, kun mä olin ala-asteella, niin meidänkin luokalta kaikki jätkät, jotka dikkas Offspringin, niin kaikki osti sen levyn. Nykyään se on niin helppo jostain Spotifysta tai YouTubesta kuunnella niitä biisejä tai lataa jostain torrenttisivustoilta kaikki levyt. Että niinku penska tuu kokemaan tätä kasetille nauhoittamista. Se oli niin hieno, että lainasi joltain kaverilta levyjä. Ja kaveri sanoi, että et sitten kopioi tätä. Ja en tietenkään saman tien CD-soittimeen nauhoittaa kasetille ja sitten pystyy kuuntelemaan sitä kasetilta. Ja tietenkin kovimpien bändien levyt ostettiin. Ostettiin totta kai itse, että piti olla sitten real deal. Niin kuin mä arvostan sitä nykyäänkin, että enemmän. Onhan se periaatteessa helpompaa ja ympäristöllekin parempaa, että tulee just näitä pelkästään latauspalvelupelejä, mutta jotenkin mä vaan dikkaan siitä, että mulla on jotain, mitä mä voin pitää käsissä. Vähän sama musiikin kanssa, että jos nykyään joku mun lempibändi tekee levyn, niin mä kyllä ostan sen CD:n. Mun mielestä on mukava laittaa CD-soittimeen ja samalla pyöritellä niitä kansia kädessä ja lukea sitä vihkosta, mikä siellä on. Mun mielestä se on hienoa, mutta jos tulee joku semmonen bändi, että
että tota, mä oon kuullut vaikka radioista yhden biisin, se on ihan ok, niin en mä niitten levyä lähde ostamaan tietenkään. Mutta siis kaikki nämä, niin kuin, mitkä on tärkeimpiä itselle, jos he julkaisee uuden levyn, niin tulee ostettua. Tai sitten, jos löytää jonkun bändin, niin sitten ostaa niitten vanhoja levyjä myöskin. Mut joo. Niin, tosiaan, päästiin Seinfeldista aika pitkälle, kun mä aloin siitä Filmnetistä puhumaan, niin, niin tota, silloin ala-asteella. Mä aloin ihan randomisti katsoa Seinfeld-nimistä sitcomia Filmnetiltä. Ja kaikille kavereille, mä en muista, että ei kovinkaan monella ollut Filmnettiä silloin ala-asteaikoina, paitsi meillä. Ehkä jollain yhdellä taisi olla niin kuin meidän luokasta. Mutta ei kovinkaan monella, niin tota, kukaan ei tiennyt, mikä on Seinfeld. Ja itse asiassa sitä oikeastaan Suomessa tullut, Nelonen sitä näytti, esitysaito oli ihan periseistä, joskus puolilta öin tuli. Niin se ei Suomessa ikinä oikein breikannut, vaikka se on aivan törkeen loistava ja nerokas komediasarja. Ja se on itse asiassa meikäläisen huumorikin, niin se on todella iso inspiraation lähde ollut meikäläisen huumorille aina, Seinfeld. Ja tota, tuo naapuri rakentaa varmaan jotain Iisakin kirkkoa tuolla. Yläkerrassa kauhean paukutus kuuluu. Aina silloin tällöin. Mitä lie rakentaa siellä perkele, kattelee kun ulkona tuulee, että jos vaikka myrsky tulee, niin rakentaa oman arkin, minkä täyttää eläimillä ja jää ainoaksi ihmiseksi maan päällä ja Jumala kostaa. Joo. Mut semmoista. Oli lepponen duunipäivä. Mä itse asiassa tein, kun mä nyt tuurasin yhtä kaveri, joka oli tämän viikon lomalla, niin tota, mä tein aika vitusti duunia tossa alkuviikosta, että mä saisin tän perjantai-iisiksi, ja mä pääsin kuuden maissa sitten lähteä tänään duunista. Kävin hakee pizzan maailman parhaimmasta pizzeriasta Virkkalan pisteestä. Otin oopperapizzan, mihin otin lisätäytteenä vielä kebabia. Oli aika vitun jees. Vaikka kaikki sanoo, että kebab ei ole hyvää pizzassa, mutta mä tinkkaan silloin tällöin aina nauttia hieman skebabaa in my pizza. Joo. Tosin nyt on hyvää aikaa. Mä ajattelin, että mä käytän tämän ajan joko pelaten Skyward Swordia. Toisaalta mun pitäisi siivotakin. Huomenna tulossa yksi hyvä frendi kylään, niin se on jotenkin vittumaista. Mulla on aikamoinen kaos tällä hetkellä tässä päällä. Se on sen takia, mä en ole itse asiassa tehnyt noita kämppäesittelyä, vaikka sitä moni pyytää, koska mä en kehtaisi näyttää tätä, millaisessa läävässä mä asun. Mun pitäisi vähän siivoilla, vaikka se on helvetin hyvä ystävä ja se sanoo, että sitä ei kiinnosta, että minkä näköistä täällä on, mutta mua itteeni vituttaa päästää yhtään ketään tänne. Mun mielestä se on jotenkin oksettavaa, että joutuu tulla toisen paskoihin. Vitu pulloja ympäri lattia ja vaatteita levällään pitkin poikin ja on pelikonsoleita lattialla ja tossa ja pölyä TV-tasossa. Niin ehkä pitäisi siivoilla vähän huomiseksi, ettei kaverin tarvitse täällä töryssä olla. Ja semmoista. Mutta jos mä nyt alan pelaa sitä Skyward Swordia, niin mä oon vielä varmaan joskus kahden aikaa yöllä. Että ai niin, piti siivoa. Ja sitten huominen päivä menee nukkuessa ja sitten kaveri soittaa. Että hei, mä oon tässä tota, kohta oven takaa, että nähdään. Eli pitäisi varmaan siivota. Ei kiinnostaisi. Oi vitsi. Mut joo, semmoista läbäytystä. Oi. Tämmönen perjantai oli meikäläisellä. Tästä on hyvä jatkaa huomisiin. Mahdollisesti yritän tehdä huomiseksi Q&A number 2. Eli kysymyksiä ja niihin vastauksia. Mut joo, sellaista tänään ja nähdään taas huomenna. Peace out.